Moro vaan taas kaikille. Tällä kertaa tehdään sitten se KNN-algoritmi. Laitetaan se siihen. Katsotaan, minkälaisia tuloksia se saa siitä iirisdatasetistä. Se on se ensimmäinen homma. Ja sitten mä yritän laittaa sen vielä tänne meidän niin kuin siihen tekstin tunnistus ja siihen kuvan tunnistus. Jos meidän pitää tunnistaa niitä käsinkirjoitettuja merkkejä, kirjaimia. Niin katsotaan, minkälaisia tuloksia se saa siihen. Mä yritän koeta tähän nyt niin kuin kaikki mahdolliset, tähän projektiin kaikki mahdolliset meidän nämä algoritmit, mitä me käydään tässä Classifier-hommassa. Ja katsotaan sitten vielä voting, eli semmoisella äänestys Classifierilla lopussa, että me laitetaan useampia niitä yhteen ja saadaan se, että se yhteinen tulos, katsotaan. Mutta katsotaan, laitetaan jokainen algoritmi tuohon nyt ja testataan, että minkälaisia tuloksia ne jokainen niistä saa samalla matskulla. Katsotaan, no niin, eli nyt lähdetään tekemään tätä sitten. Ja mä oon nyt tähän tehnyt tänne nämä, mitä mä importtaan tänne, eli tuolta scikit-learnista mä importtaan sen datasetin, sen iiriksen ja sitten ton trains test splitin ja sitten varsinaisen KNN tai K-neighbors classifierin, eli tollasesta paikasta löytyy nuo. Eli se on ainoa, mitä meidän pitää. Sitten mä oon tehnyt tänne jo testiohjelman, koska mä testasin tätä jo ja mä otin nämä pois. Katsotaan, että tämä toimii ja tämä antaa järkeviä tuloksia, niin testailin tätä jo vähän, mutta päätin nyt kirjoittaa tämän kokonaan alusta uudestaan. Mä tein tämän testiohjelman jo tänne. Laitoin sen vaan kommentteihin. Mutta nyt lähdetään tekemään sitten. Elikkä me tehdään ensiksi sinne iiris. Ja se on se load iiris. Siihen ei muistaakseni tarvinnut mitään muuta. Sitten meillä on se X. Elikkä nämä on niitä featureja. Niin haetaan ne tuolta iiriksen oliko se nyt, muistaakseni se oli dataa. Tää ei anna tähän, mulla niinku tämmöstä, niin kun mä yleensä rupeen kirjoittamaan, niin se antaa mulle jotain. Mut se ei löydä mulle tätä datahommaa, mutta muistaakseni se oli data. Ja sitten Y oli, onhan se mulla tuossa vanhassa siinä puu-algoritmissa, että jos tulee tiukka paikka, niin voidaan siitä sitten katsoa mallia. Yritetään muistaa, miten tää nyt meni, elikkä iris.targetti. Sieltä löytyy ne sitten ne labelit, eli ne nimet. Noin. Ja sitten me luodaan se testi ja tämä homma. Eli se oli muistaaks, jos oli näin, eli mä laitan siihen, että X-training pilkku X testing ja Y noin. Joo. Ne pitäisi olla nyt. Ja sitten mä haluan täältä sen train test splitin ja mä annan sille ton X:n ja Y:n ja sitten mä haluan sinne sen
testing sizein mä otan vaikka 0.20. Ja tota, laitetaan vielä se random statekin sinne. Tota, nyt ei välttämättä tarvitse, mä laitan vaikka kympiksi nyt tällä kertaa. Ja tota, sitten me luodaan se malli, eli me tehdään tämmönen, eli se on KNN, tai no, kirjoitan pienellä, KNN model. Ja se on sitten toi tota, KN classifieri. Ja mä en taida nyt mitään muuta sinne määritellä, mutta kun mä laitan ton neighbors sinne, mä laitan sinne, että se on niinku kolme. Elikkä tää on se K-arvo, elikkä kuinka monta naapuria on niinku se, kuinka monta naapuria me lasketaan siihen niinku, että otetaan se, otetaan ne läheisimmät sitten äänestää. Mitä useammin tohon tietysti laittaa, niin sitä tarkempi siitä hommasta tulee, mutta sitä enemmän se vie sitten sit konetehoa. No niin, sitten me, sit me tota, treenataan se, eli KNN piste, tai KNN model, ja no mä olin tänne kirjoittanut KNN classifier. Siellä. No, ei sinä. No, toi on, toi on nyt tossa model. Se oli vaan toi KNN CLF, niin se on vähän jotenkin mun mielestä hienompi, mutta no. Elikkä model.fit. Ja sit me annetaan sille toi X-training ja tonne pilkku. Ja Y-training. Ja tota, ja sitten mitäs sitten? Sitten meillä on tota, sitten me halutaan se tulos, eli mikä se akkurysi on, niin me otetaan tosta ja KNN model ja piste score, olikohan se tollanen. Ja sinne laitetaan toi toi tota, ei onnistunutkaan noin. Ai niin, on se isolla X-testing. Joo, ja tota, Y-testing. Noniin, joo. Ja tota, sitten mä kirjoitan toho, että mennä sanoa, että ei, että ei se noin, mutta onhan se noin. Ja tota, sitten tänne kirjoitetaan, että mallin tarkkuus on, ja sitten toi ak. Ja nyt jos mä oikein kirjoitin, tuossa on muuten ne edelliset, joo, mutta saman luotettavuuden se antaa. Mulla on jäänyt noin edelliset, mitä mä olin testannut. Saman luotettavuuden se näköjään sieltä antaa. Ja tota, ja sitten mä otan vielä noin. Katsotaas, mitä se niin, mä kirjoitin ne. Testing ja
No niin, nyt pitäisi toimia. No niin, eli tämä nyt. Se on semmoinen 96%. Mä en muista, mitä se meidän puu aikoinaan antoi, mutta jotain samaan suuntaista. Nyt mä sitten koitan, jos mä saisin nämä niin kuin... Elikkä eihän mun tarvitse ottaa kuin tuo tuolta siihen mun tekstin tunnistus. Mä otan sen kopiolla tosta nyt. Ja mä teen vaikka tuohon, paitsi että se voisi laittaa tänne ton. Elikkä kirjoitetaan kokonaan. Elikkä KNN ja se on se on tollanen kun nearest neighbor classifier. Niin mitäs se siellä oli se. Sinne voi laittaa. No siinä on se viitonen. Se antaa sen viitosen nyt. No, annetaan olla se vitosena. Se antaa, jos en mä kirjoita sinne mitään, niin se antaa sen koon arvoksi vitosen. Niin, mulla oli se tuossa äsken kolmosena. Mä koitan vitosella sitä. Ja sitten toi knn classifier.fit. Ja sitten sinne tulee tuo X-train ja Y-train. Ja sinne ei tuu muuta. Joo, ja sitten mä vielä haluan katsoa sen elikkä KNN ak on toi KNN classifier.score, ja sitten mä laitan sinne sen testi, eli x test ja y test ja noin. Ja sitten mä vielä printtaan sen, että toi. Elikkä KNN ak. Ja sitten mä laitan. Ja mä otan nämä nyt täältä. Otan nämä nyt täältä pois, koska toi varsinkin toi metsä, niin se vei aikaa, niin mä testaan nyt, tai no, kokeillaan nyt kaikkia yhteensä. Se ajaa tämän. Joo, toi KNN läpikäyminen oli vähän hitaampi juttu, mitä mä ajattelin. Siinä meni noin vajaa 10 minuuttia. Ja mä laitan tämän nauhan tosiaan pauselle välillä ja jatkoin tästä nyt sitten. Mutta mä tein tähän sitten siinä, kun se näytti menevän useamman minuutin, niin mä sammutin sen välillä ja tein tähän pieniä muutoksia. No en oikeastaan muuta kuin kirjoitin näihin tuohon forestingin, että se tekee sen ennustuksen. Ja sitten mulla oli se muistaakseni vitosessa se. Tai siis mä en ollut laittanut ollenkaan siihen mitään, että montako tai sitten määritellystä koota. Että
että montako neighborsia, montako naapuria mä sitten lasken. Niin mä muutin sen sitten kolmoseksi. Se oli välillä mulla jopa nollassa. Ei kun siis ykkösessä. Ykkösessä. Ei nollassa ei voi olla, mutta ykkösessä. Mutta se ei juurikaan vaikuttanut siihen aikaan. Itse asiassa tämä meni tämä kolmosella, niin tämä meni jopa nopeammin. Eli tämä kesti semmoinen 8 minuuttia suurin piirtein. Mutta tosiaan tarkkuus on, se pesee forestin tässä. Tämmöisessä tehtävässä. Eli tämä on tämmöisessä jutussa näköjään tarkka, mutta sitten tosiaan niin kun tämän treenaaminen kestää aika pitkä aikaa. Tämä kannattaa tosiaan niin kun jollain konstilla tallentaa binäärimuotoon. Ja tämä voi muutenkin olla, että tätä ei reaaliaikaisessa, jos aiotaan esimerkiksi jotain Twitter-viestejä käydä läpi, niin ehkä ei tätä algoritmia kannata käyttää semmosessa. Mutta tämä on hyvä algoritmi, niin kun, olla työkalupakissa. Hidas ja aikaa vievä varsinkin. Sitten varsinkin, jos meillä olisi oikein todella iso matsku, eihän meillä nyt ole edes, mutta sekin kesti niin kuin huomattavasti pitempään kuin suhteessa kuin nämä forestit ja muut. Eli hidas tämä on, mutta tehokas. Ainakin tämmöisessä tapauksessa. Jos tämä pystyy tallentamaan, että sitä ei tarvitse treenata joka kerta, niin ennustuksen tekeminen saattaa olla hyvinkin nopeata ja tehokasta. Mutta me katsotaan seuraavaksi, niin seuraavalla videolla yritetään tehdä tämmönen KNN-algoritmi itse. Ja mä taidan nyt kuitenkin tehdä niin, että mä jätän ton neighbors-arvon sitten siinä omassani, niin mä jätän sen ykköseen. Että mä en rupee näillä kikkailemaan, mä en rupee näitä koodaamaan näitä K-arvoja. Katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Sen voin jättää ykköseen. Mutta ja sitten mä voin testata sitä omaa algoritmia jopa tähän. Katsotaan. Se voi olla tietysti, että mulla ei ole siinä vielä huonompi toi optimointi, että se kestää vielä kauemmin. Voi olla, että en sitten kuitenkaan, mutta koitetaan siihen iiristetään ainakin. No niin, eli sellaista seuraavalla kerralla ja tämä koodi löytyy GitHubista, tätä voi käydä katsomassa tätä ja sitten sitä iirishommaa. Mä pikkuhiljaa päivitän tätä. Mä lisään tähän näitä algoritmeja. Mutta sitten ainakin kun mä saan tämän valmiiksi, niin mä laitan tämän sitten kokonaan. Tässä on kaikki algoritmi sitten valmiina. Niin kun. Ja jossain vaiheessa mä voin jopa tallentaa, tai siis, että mä luon semmoisen, että se tekee jokaisesta mallista tällaisen binäärimuotoisen piklen täällä Pythonissa. No niin, eli semmoista seuraavalla kerralla kuitenkin KNN parissa jatketaan ja kommenttia voi lähettää, kysymyksiä, jos jotain epäselväksi. Hyvää kesän jatkoa ja tapaamme seuraavalla kerralla. Juu, moi!